Tukholmasta 15. kesäkuuta harvinainen valoilmiö tuli juuri tuolta ulkonta. Muuten on tuossa 8 astetta, plussa-astetta on ollut tässä viimeiset päivät 100 vihmoa ja kesäloma alkaa yli huomenna. Silloin lähdetään Berliiniin ja sieltä sitten Saimaan rannoille mutta tässä vaiheessa nämä ilmat kyllä vaikuttaa ihan niin kuin tämä mun muumin muki. Noin se näkyy siitä. Tapaamisiin ja kuulemisiin ja näkemisiin.